tekoälyä ja data-analytiikkaa 15 minuutissa. Eli puhutaan tämmöistä AI et data-vartista. Ja mistä nyt on niin oikeastaan kyse? Eli parin viikon välein alkaa tulemaan keskiviikkoisin kello 9 julkaistaan osia videosarjasta. Ja tosiaan jaksossa esitellään dataan ja tekoälyyn liittyviä ajankohtaisia aiheita. Ja täällä tulee olemaan demoja, puheenvuoroja ja sitten toki IT-instituutin data-analytiikan ja tekoälyhankkeessa tutkituista asioista ja testatuista menetelmistä. Alahan on niin nopeasti kehittyvää, että täältä saa sitten ajantasaisinta tietoa. Ja tosiaan nämä AI et data varten, niin nämä on osa sitä näiden meidän hankkeiden tiedon levittämistä. Eli hyvin tärkeä osa hankkeita, että se mitä saadaan aikaiseksi ja mitä tutkitaan, niin kerrotaan myös muille. No lyhykäisyydessään tekoälystä ja data-analytiikasta JAMKissa, eli JAMKin IT-instituutissa. Aloitettiin vuonna 2017 tekoälyn ja data-analytiikan kompetenssin kehittäminen rehtoraatin myöntämän rahoituksen puitteissa. Eli ensi vuonna tulee 10 vuotta täyteen. Tällä hetkellä meillä on noin 10 tekoäly- ja data-analytiikan asiantuntijaa duunissa. Ja meillä on oma laskentaklusteri, missä me pääsääntöisesti tehdään kaikki tekoälyyn ja data-analytiikkaan liittyvät jutut. Tällä hetkellä on versio 4. Mä tuolla seuraavissa kalvoissa vähän kerron, että miten tämä on päivitelty. Ja tämä on rakennettu täysin omalla osaamisella eri hankkeissa. Ei ole käytetty ulkopuolista työvoimaa. No sitten me käytetään pääsääntöisesti, tai oikeastaan ihan kaikki mitä me tehdään, niin me tehdään avoimen lähdekoodiohjelmistoilla. Pythonia, Pytorxia, Kerasia ja tietysti jos tulee uusia juttuja, niin niitä testaillaan, otetaan parhaat käyttöön. Sitten viimeisimpänä tietysti nämä avoimet kielimallit, koska meillä nyt on itsellä sitä laskentatehoa, niin me pystytään pyörittämään noita avoimia kielimalleja. Hankkeessa me keskitytään tekemään proof of concept-ratkaisuja, eli POC-ratkaisuja. Ja ne tehdään pääsääntöisesti lähes aina yrityksen dataan. Eli meillä on hankkeessa mukana yrityksiä ja heidän kanssa visioidaan ja mietitään aina, että mitä tullaan tekemään ja mistä olisi heille liiketoiminnassa hyötyä. Sittenhän meillä on myös AMK- ja YAMK-opetusta ja molemmista löytyy tekoäly- ja data-analytiikan opintojaksoja paljonkin. Ja sieltä tulee aina opiskelijoita harjoitteluun ja heillä on osaamista sitten esimerkiksi lähteä yritykseen kehittämään tämmöistä esimerkiksi tekoälyä ja data-analytiikkaa. Kuten JAMKin englanninkielisessä nimessä JAMK University of Applied Sciences, eli siellä on se applied-sana, eli me tehdään soveltavaa tutkimusta. Eli jos puhutaan tuosta teknologian kypsyysasteesta, niin me ollaan siellä tasolla 3 ja 4, eli tehdään paljon POC-ratkaisuja. No sitten, miten me ollaan noita POCkeja tehty, niin ne on nämä hankkeet. Hankkeet on täysin toimialan riippumattomia, eli hankkeessa voi olla monelta eri toimialalta yrityksiä. Meillähän ei ole kaikkien toimialaosaamista, mutta meillä on osaamista siihen data-analytiikan ja tekoälyyn, jolloin sovelletaan noita menetelmiä sinne yrityksen dataan ja siihen, mitä heillä on visioissaan. Yrityksille riittää siis, että on intoa ja uskallusta ja ideoita, joita sitten lähdetään testaamaan ja kokeilemaan, että onnistuisiko se. Tosiaan hankkeen sisällöstä sen verran, että siellä voi olla spesialisoituna tiettyyn, niin siellä on erilaisia hakuja, niin vähän riippuu aina siitä rahoituksesta, että minkälaisia sinne ollaan mietitty.
No sitten mä puhuin tuosta meidän laskentaklusterista, eli me tehdään se kaikki kehitystyö tuolla tietoturvallisessa ympäristössä, ei tehdä pilvessä. Eli se data, mitä yritys meille tuo, niin se ei sitten karkaa minnekään. Emme tule laittamaan sitä mihinkään pilvipalveluun. No sitten kun puhutaan näistä pokeista ja me tehdään näitä ratkaisuja, niin nämä on julkisrahoitteisia hankkeita, eli ei viedä tuotantoa asti, mutta toki dokumentaatiot hoidetaan kuntoon ja sitten tietysti on mahdollista myös tuntitöinä tehdä hankkeen ulkopuolella. Noita proof of concept ratkaisuja ollaan tehty noin 100 noissa hankkeissa, eli aika paljon kokemusta ja hyvin erilaisiin keisseihin ollaan niitä tehty. Hankkeet yleensä kestää 2-3 vuotta, riippuen sitä rahoitusohjelmasta ja rahoittajasta. Ja POCin lisäksi tosiaan niin tämäkin AI ja datavartti niin, on yksi niistä tavoista levittää tietoa näistä tuloksista, mitä näissä hankkeissa tulee. No sitten lyhykäisyydessään noista AIDA-projekteista, mitä meillä on ollut. Että mä puhuin siitä, että 2017 aloitettu tämä kehittäminen tai kompetenssin kehittäminen. Eli se on tekoälytutkimuksen strategiaraha. Saman aikaan on ollut IoT-projekteja, mutta sitten oikeastaan noita ensimmäisiä, mitä tuli niin data-analytiikasta uutta osaamista ja liiketoimintaa, ja sen kylässä oli sitten toi investoinnit tietoturvallisen data-analytiikan kehittämisympäristöön. Ja tuossa hankkeessa me tehtiin se ensimmäinen versio tuosta meidän laskentapalvelimesta. Ja samalla sitten meillä on ollut 2 hanketta Matine-rahoitteisia, eli toi tekoälyn käyttö poikkeamapohjaiseen tunkeutumisen havainnointiin verkkoliikenteestä. Eli ne oli semmoisia vuodehankkeita, niitä oli kaksi peräkkäin. Sitten tuolla on toi tietotuottama ja GoAdva-hankkeet, oli tekoälyhankkeita myös. Ja siellä oli eräänä tärkeänä asiana oli reunalaskenta ja Etke AI, eli reunaäly. Eli niitä on tuolla noissa hankkeissa nyt sitten aikoinaan katsottu. Sitten vauhdidata-hanke oli viime syksynä loppunut hanke, 2-vuotinen hanke, ihan tekoälyhanke, ja sen aikana ruvettiin jo katsoa noita avoimia kielimalleja, ja siitä oikeastaan niistä opeista lähti sitten syntyi sitten toi AI-loikka-hanke. Kemar-hanke, siellä on yksi työpaketti data-analytiikkaan, mutta siellä on tehty myös kyberharjoitus tuon hankkeen, ja se loppuu nyt kesäkuun loppuun. Ja sitten meillä on tällä hetkellä menossa vielä tuo datan hyödyntäminen alihankintaverkostoissa. No sitten tuohon AI-loikkaan, tämä on tosiaan menossa nyt, viime syksynä alkanut, eli generatiivinen tekoäly kilpailukyvyn kasvattajana. Ja lyhykäisesti tämähän on tosiaan loppuu nyt 30. tai elokuun 27 loppu, eli vähän yli puolitoista vuotta melkein aikaa vielä tehdä siinä. Ja rahoittajana toimii tai rahoitusohjelmaa Euroopan aluekehitysrahasto ja sitten rahoittajana on Keski-Suomen liitto. Ja mitä tässä tehdään, niin tosiaan hankkeen tavoitteena on tukea Keski-Suomen yrityksiä ottamaan mahdollisimman pitkä tai korkea AI-loikka, jotta se kilpailukyky, kehitys, tulisi innovaatisempaa liiketoimintaa ja niin edes poispäin. Ja tässä hankkeessa ei opeteta mitään Copilotin käyttöä, vaan enempikin noita isoilla kielimalleilla pyritään sinne yrityksen dataan saamaan, sieltä saamaan irti erilaisia asioita, mitkä tekisi yrityksestä kilpailukykyisempiä. Sitten toinen hanke meillä on tällä hetkellä tosiaan menossa datan hyödyntäminen alihankintaverkostoissa. Ja tämä tosiaan alkoi myös viime syksynä, mutta pikkusen myöhemmin toi AI-loikka. Ja tämä kestää tonne vuoden 2027 loppuun. Rahoitusohjelma on edelleen tämä Euroopan aluekehitysrahasto, eli EAKR, mutta rahoittajana on Elinvoimakeskus.
Tässä hankkeessa tavoitteena on parantaa valmistavan teollisuuden PK-yritysten kykyä hyödyntää dataa liiketoiminnassaan ja erityisesti alihankintaverkostoissa. Eli tässä on niin kuin yritys, jolla on alihankkijoita ja pyrimme siihen, että niin kuin heidän välillään tietoa vaihtamalla molempien kilpailukyky kasvaisi ja pystyttäisiin esimerkiksi optimoimaan varastotilanteita ja tuotantolinjaa ja niin edes poispäin. Ja toki datan jakaminen yli yritysrajojen turvallisesti ja oikea-aikaisesti ja sitten yhteisesti sovittujen pelisääntöjen mukaisesti. Ja tästä kevään videosarjasta, eli tässä esityksessä nyt lähinnä kerrottiin, mistä kyse. Ja tosiaan tämän kevään aiheita on mietitty ja osa näistä tulee alihankintaverkostohankkeesta ja osa tulee AI-loikasta. Ja nämä tulee tosiaan keskiviikkoisin alkaen 25. Tulemme julkaisemaan tämmöisiä 15 minuutin videoita. Ja ne tulee tonne Jamkin YouTube-kanavalle. Siellä on semmoinen kuin tekoälysoittolista. Tuosta löydät QR-koodin. Kannattaa ottaa seurantaan, niin kun ne julkaistaan, ne pomppaa tai tulee ilmoitus siitä tai tulee puhelimeen viesti ja pääsitte kuuntelemaan. Siinä on hyvä ottaa vaikka kahvit samalla ja kuunnella ja katella. Ja siellä on tosiaan demoja, puhumme noista avoimista kielimalleista. Demotaan niitä, miten niitä kukainenkin pystyisi kotona pyörittämään. Sitten siellä on nimenomaan vielä tästä kielimallien tietoturvasta vähän infopakettia avoimista versus sitten julkisesti saatavilla olevista kielimalleista. Sitten tulee AI-agenttidemoa ja sitten tosiaan avoimien kielimallien laitevaatimukset, joka liittyy todella läheisesti tuohon ensimmäiseen demoon, eli minkälaisia kielimalleja siellä pystyy omilla koneilla ja minkälaisia laitevaatimuksia sille on. Ja ei siinä. Tässä on oikeastaan kaikki. Kiitokset.